Kaikki haluaa kotiin ja saunaan. Seuraavaksi voi kertoa kodista. Niin kaikilla porvareilla on tietysti ilmalämpöpumppu kotona. 21 astetta seuraavalla. Ja kaikilla köyhillä on 35. Niin ilmalämpöpumppuja. Mulla on. Aina voi puhallella. No niin, mennään home. Tämäkin on meidän oma tuotanto. Antti on I'm not afraid.
Rockabilly kaisi kalli. Seuraava biisi löytyy myös meidän edellisessä levyltä, että on niin kuntakokus On The Go. Rock.
believe. I'm gonna make you mine.
Thank you.